Ja virhe heti kakkoselle. Tämä on kyllä todella ja hän on nyt jo minuutin perässä Bergmania. Tää tekee tästä kisasta kyllä nyt mielenkiintoisen. Kyllä Thierry Georgiouta on voitu pitää hyvällä syyllä tämän kilpailun ennakkosuosikkina. Minuutin virhe tuohon. Muistetaan, Hannu Airila starttasi 1,5 minuuttia Thierry Georgioun perään. Ja se skenaario, että Hannu saisi Thierryn selän näkyviin, on kyllä melkoinen. Ja Janne kanssa kävimme tässä pari päivää sitten maastossa. Käydäänpä kurkkaamassa, minkälaista touhu oli. Takaisilta täsmälleen samaa vauhtia kuin Bergman. Joten nyt alkaa tulla niitä aikoja sitten, jolla Bergmanin aikaa täällä myöskin varvauksessa uhataan. Leksa tulee hyvin. Leonid Novikov, hänkin hiidenkiertäjä, edustaa seuratasolla hiidenkiertäjien suunnistajia, on tässä 5 mukana kisassa. Ja tässä näin tuli 9.14. Saa nähdä sitten, että pystyykö samanlaiseen menoon sillä pitkällä välillä kuin Bergman. Hän teki erittäin hyvän suorituksen. Odotellaan venäläistä ja tässä tulee ja 32.40, 30 sekunnin pohjat. Siinä on kyllä päivän yllät Novikovin eli Gustav Bergman, Edgar Sperber. Ja katsopas Novikovin aika ja nyt menee aivan tasoihin. Sekunti menee aivan täysin Leonid Novikovin ja Thierry Georgion kanssa. Daniel Hubman on ajettu kiinni. Ja tässä näin 3 sekuntia edellä. Nyt Novikov on kyllä puhki. Siinä on kaveri aivan poikki, mutta jos pystyy tuohon Danielin selkää likistämään, niin siinä... Hyvin suoraviivaista suunnistusta Leonid Novikovilla. Minuutti aikaa. Edelleen Hubman edellä siinä. Hubman on siis ajettu kiinni. Veljensä, joka pystyy kyllä aikamaan, mutta on siinä kyllä nyt. Se on kiinni nyt. On kullassa kiinni. Leonid Novikov, hiidenkiertäjien suunnistaja, joka on tekemässä tässä melkoisen yllätyksen. Polkaisee siinä ja saa Hubmanin ohi. Siivet selkään. Saa nyt tietää, että nyt on tulossa kaikki aikojen juoksu. Leonid Novikov oli tuossa kilpailussa pitkällä matkalla mukana. Sijoitus vasta 25. Ja nyt hän on keskimatkalla nappaamassa mestaruuden ja vahvasti tulee ja on riitettävä tämän. Kyllä. Saa mielettömän kirin venäläissuunnistaja tässä Belgorodin mies. Alittaa 9 sekunnilla Georgiou'n ajan. 37.45. Se on voittoaika. Maailman mestari Leonid Novikov, Venäjä. Pitkään edusti Deltaa. Käynyt hiidenkiertäjiä siis Länsi-Uusimaalia. Ai. Näiden kisojen suurin yllätys on tässä näin. Leonid Novikov, keskimatkan maailmanmestari. Ja yksi kaikkien aikojen suurimpia yllätyksiä. Leonid Novikov on aika kaukaa. Sieltä 2.30 jostain sieltä maailmanrankilla nousee keskimatkan maailmanmestariksi. Tässä maastossa, tässä kisassa, joka oli Thierryn suuri unelma. Tämän kisan hän halusi voittaa ja nyt on kyllä, tässä otetaan tää loppumatka. Novikovilla oli toi alku oli kyllä aivan loistava. Tässä tulee pieni koukku ja... Ainoa virhe taisi olla. Joo, siinä Georgiou Bergman pääsee hyvin lähelle. Ja siinä vielä pieni hermokoukku. Eli ne ainoat ehkä kisan virheet tuli näillä 2 viimeisellä suunnistettavalla rastilla. Mutta se riitti. Ja tästä on hyvä kuunnella sitten Novikovin mietteet. Novikov, congratulations. Our commentators are saying that this is a surprise that you won, but I think that it was a surprise for you too. Oh, of course, it's very big surprise for me because I never was so top 10, never was. And now a gold medal. It's very big surprise. Not perfect race, but I think this very difficult terrain and everybody have mistakes. Maybe I am not so much mistakes I have. It's so. I thank you very much for my family, my hiidenkiertäjä club. It's from Finland. They teach me, and it's like at home. In Finland, I'm like at home. Yeah, like you said that it was a surprise for you. How does it feel like now being a world champion? I don't understand. Just can't believe it's gold. I can't say something. It's perfect. Great feeling. Thank you and congratulations. Thanks.
saanut hyvää valmennusta ja sparrausta myöskin perheeltä, eritoten isoveljeltään Valentinilta. Iso yllätys tämä oli mestarille itselleenkin, ja koska hän ei tosiaan 10 parhaan joukossa ollut MM-kisatasolla, mutta mainitsi tosiaan se, että kisa ei ollut hänelle täydellinen, mutta täydellinen päivä kaiken kaikkiaan. 2 pientä virhettä, mutta tässä on siis yllätysmestari Venäjän Leonid Novikov. Ja siinä tosiaan tuli